No se on Fuksi täällä, eikä ei Juha täällä, terve. Nyt on semmonen homma, että mä en pysty olla enää oma itteni. Mä en pysty elää itteni kanssa enää. Tää jää todennäköisesti toiseksi viimitteeksi videoksi, mitä mä tuun tekee. Mä en lopeta tai mitään, mutta asioita tulee ja menee. Elämä ei oo helppoa, niinku se yleensä sanonta meneekin, mutta mä en voi yksinkertaisesti itteni mitään. Kyllä jokunen video sitten ja mä tuun selittää joskus ja jouluna, että mitä on tapahtunut ja koska on tapahtunut, ainakin tänään tapahtui ja lujaa mun elämään, mitä en olisi ikinä voinut uskoa, mitä tulee tapahtua. Mä en vaan pysty enää. Toivon, että ymmärrätte. Foxy Gang, te olette aina täällä. Mitä tää on vittu vaikeeta? Mä tuun kertoa teille myöhemmin, mitä on tapahtunut. Tää jää tämmöttä se ihmeelliseen kohtaan, mä tiiän, mutta livessä mä tuun kertoa kumminkin lisää. Ennen kuin ruvetaan pelaa. Se on moro.